Morjesta vaan kaikille, se on Puma Pro täällä. Tänään me tehdään luetaan kommentteja part 2. What up guys? Mä lähden treeneihin. Hyvä video. Kiitos. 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 Vuorotellaan ja luetaan näin. Tiedättekö te ennen tätä eventtiä, kuka on edes Marshmallow? Joo, tiedätiin. Ja kaikkien nimet sit kyllä tulee tähän videoon, koska ne tulee tuohon alas. Et onnellinen tomaatti, mene sinne, mistä tulitkin, ime Roope. Tom, nyt ilmi annetaan tää kommentti. Oliver, äiti toi tyyppi on oikeassa elämässä. Tohon ei voi vastata mitään. Ui jumaa. Ui jumaa. Lol, Jonnet on aika paskeja. Mene sinne, mistä sun äiti tuli, eli perseeseen. Mitä hän tehti? Oikissa on sanoja. Pientä EA-reippiä. Eiks oo? Sä oot. Pientä E-reipperi. Mitä olempi? Ootte kaikki tyttöä, kun kuulit tytöt. Kirjoittako sitä? Aa. No niin, seuraava. No minä en ollut tässä videossa, että en voi ottaa kantaa tähän. Tää video tulee olla aika lyhyt. Mitä mä sanoin siellä kaupassa, että oiva luovuttaa? Bye Nino Dino. Mä tiedän. Ootte parhait. Kiitos. Kiitos. Tosi lukee note parhait, mut mä tiedän. Se tiedän. Kolme possu emoji. Miksi mulle tulee nää emojiit? Ootte jo tässä vaiheessa ihan kännis. Kohdassa 58 sekuntia. Jätkivitys. Voitteko vaihtaa teidän käyttäjä, kunhan ei todellakaan voida? What? GG. GG. Tilatkaa Puma Pro ja laittakaa likee kaikkiin Puma Pro videoon. Just näin! Eli tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja lähettäkää tämmösiä. Olisiko seuraavaksi 48 autossa ilman puhelimia? Täyttei. Ei käy. Liian vaan. Mites ne oivan vegehaasteet, noissa on liivat. Ilja. 24 on ilman ruokaa. Ei käy. Ei käy. Käy. Ehkä. Niin Olli. 10 000 kalorihaaste. Joo. Ei. Joo. Otetaan 10 kiloa. Onko tässä uusimmassa videossa mitään? Tai on video. Kiitti kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte. Nähdään jos videossa. Se on moro. Tähän tulee intro. Ja mä siis outro.